Hei vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan ohjelmaa Ikuiset juoksijat, jossa paneudutaan baseball-aiheisen animen ja mangan ihanuuteen. Mä olen luennoitsijanne Nita Lohi, uliseva narukäsi, ja olen täällä selvästi paras ihminen puhumaan teille tästä baseball-aiheisesta animesta. Mä en ole nimittäin ikinä kattonut oikeita baseballia, mutta tosi paljon semmoista animea, jossa käsitellään baseballia. Mä siis tiedän kaiken ja olen aivan täysi ekspertti. Ja sitten jos Twitterissä haluatte kommentoida luennon kulkua, niin voitte käyttää tuommoista hashtagia kuin baseballanimu. Ja tietenkin Konin oma vanha tuttu Descon on myös käytössä. Ei sitten muuta kuin playball. Te tiedätte mitä baseball on, niin kuin tämä tyyppi tässä. Siinä ihmiset yrittää osua kepillä palloon. Sitten ne yrittää juosta kentän ympäri ennen kuin se pallo tulee takaisin. Ihan perushommaa. Mut siis eikö se ole melko lailla niinku pesäpalloa? No on se totta siinä mielessä, että perusidea on se sama. Ja sitten jos tuntee pesistä, niin pysyy aika hyvin perillä myös näistä animen baseball-otteluista. Kaikki on varmaan koulussa pelannut pesistä ja tietää suunnilleen, miten säännöt menee. Ja tärkeimmät erothan tässä pelissä taitaa olla, että pesät on eri järjestyksessä. Baseball-kenttä ei turhaan kutsuta timantiksi, vaan ne oikeasti muodostaa semmoisen korttipelin ruutukuvion siellä kentällä. Baseballissa myös syötetään tuossa etukentän keskeltä kotipesän suuntaan vaakasuuntaan, toisin kuin pesäpallossa, jossa syötetään kotipesässä ylöspäin. Eli pallon on oikeastaan paljon vaikeampi osua. Pesiksen sääntöihin tottunutta kyllä saattaa hämmentää, että baseballissa juoksijat saa edetä kopilla, kun se taas on pesäpallossa haava ja pitää palata sieltä kentältä pois. Ja myös takarajan yli lyöty pallo, tai vaikka tässä tapauksessa tuonne screeniin osuva pallo, lasketaan automaattiseksi kotijuoksuksi. Pesäpallossa pallo on laiton, jos se menee takarajan yli. Mutta selvennetään nyt nopeasti pikkusen tämmöisiä perusteita, jotka auttaa hahmottaa baseball-animen seuraamista. Tässä näette ulkovuorossa olevia pelaajia, jotka siis on puolustamassa ja yrittää estää vastapuolta tekemästä juoksuja. Siellä on 9 pelaajaa. Keskellä on syöttäjä. Sitten täällä näkymättömissä ruudun alareunassa on sieppari, joka ottaa sen pallot kiinni. Sitten siellä on sisäkenttäpuolustajat. Ykköspesävahti, kakkospesävahti, kolmospesävahti. Tässä on shortstop, eli shortti. Ja sitten tuolla takakentällä on omat puolustajansa. Vasen laita, sentteri ja oikea laita. Ja sitten kun on sisävuoro, pelaajat yrittää osua siihen vastapuolen syöttäjän palloon ja ne lyö tietyssä järjestyksessä. Joukkueen vahvin lyöjä lyö neljäntenä, sitä sanotaan clean up -lyöjäksi. Ja idea siinä on, että ne 3 ensimmäistä lyöjää pääsee jollakin tavalla kentälle, täyttää kaikki pesät ja sitten se clean up -lyöjä käy lyömässä ja hirveän kunnari ja tulee Grand Slam ja kaikki juokse kotiin ja jee, me voitettiin. Ja sitten järjestyksen ensimmäinen lyöjä, eli lead off, on tavallisesti joukkueen nopein juoksija, jonka pitää väkkiä päästä ykköspesälle. Ja muutenkin siellä lyöntijärjestyksen kärjessä on sellaisia pelaajia, jotka on hyviä pääsemään kentälle. Ja järjestyksen häntäpäähän sijoitetaan sitten kaikki heikoimmat lyöjät, tai sitten ne, joiden voimia halutaan säästää puolustukseen, että ei ole niin väliä, miten pelaa sisävuorossa, kunhan ulkovuorossa tekee hommansa hyvin. Ja nämä on sellaisia asioita, jotka yleensä aika lailla oletetaan baseball-animessa, että katsojat tietää, niin nyt sitten jos jossain vaiheessa katsot tätä animea ja sieltä tulee, että wow, toi tyyppi lyö neljäntenä, se on tosi kova, niin te tiedätte, että mikä siinä on se logiikka. On muunkinlaisia baseball-strategioita, mutta tämä on se perusoletus. Japaniin baseball tuli vuonna 1872. Sitten homma vähän levisi käsistä, koska se on nykyään maan suosituin urheilulaji. Ja se tunnetaan japaniksi nimellä yakyu, jossa on siis kirjaimellisesti kenttää ja palloa tarkoittavat sanat kenttäpallo. Ja ammattilaisbaseballia Japanissa pelataan 2 sarjassa. Ja siitä käytetään tätä nimistä pyrojakyu, eli ammattilaisbaseball. Mutta hyvin tärkeässä osassa Japanissa on myös lukiolaisten pelaama baseball, eli lukioissa on
semmoisia baseball-kerhoja, jotka muodostaa omia joukkueita ja sitten ne ottelee toisiaan vastaan isoissa turnauksissa, joita miljoonat ihmiset katsoo TV:stä kesäisin ja hulluna kannustaa omia kotijoukkueitaan. Ja siitä käyttää nimistä KKJQ, eli lukio baseball. Ja yleensä näissä animeissa käytetään pelaajista tai pelaajien asemista englanninkielisiä nimiä, että syöttäjä on pitchaa ja siepari catchaa ja niin edelleen. Mutta niillä on olemassa myös ihan omat japanilaiset nimet, esimerkiksi Toshu on syöttäjä, jalkka kolmosvahti on Sandryshi, mutta kyllä on nykyään paljon yleisempää kuulla niitä englanninkielisiä nimityksiä. No, baseball animessa ja mangassa. Ne on tietty yksi urheilusarjojen alalaji, joten niissä nähdään semmoisia hahmoja ja juonikuvioita, jotka esiintyy aika paljon myös muunlaisessa urheiluanimessa. Ja urheiluanime ja mangahan on yleensä shonenia, koska se keskittyy kilvoittelun ympärille. Pojille suunnatussa sarjassa hyvin yleistä se, että tähdätään jotenkin siihen, että ollaan maailman paras. Mutta baseball-sarjoissa on myös se, että koska se laji on niin suosittua, niin ne sarjat on tosi mainstreamia. Ne ilmestyy semmoisissa lehdissä, joita lukee tosi monet ihmiset. Ja ne on yleensä tosi suosittuja. Ja sitten semmoisia otaku-yleisille suunnattuja sarjoja on tosi vähän, jotka nimenomaan keskittyisi baseballin pelaamiseen. Ehkä sille se on niin tunnettu laji Japanissa, että se koetaan, että se vetoaa niin kaikenlaisia ihmisiä, että ne pystyy sitten lukemaan mangaa tai katsomaan animea, jossa on baseballia. Mutta me voitaisiin käydä nyt pikaisesti läpi semmoisia sarjoja, jotka tulee esille tällä luennolla ja jotka muutenkin muodostaa tämmöisen klassikkokaanonin Japanissa. Ja sehän on pakko aloittaa Kyojin no Hoshista. Kyojin no Hoshi ei ollut ensimmäinen urheilumanga, ei varmaan edes ensimmäinen baseball-manga, mutta animen puolella se oli tosi uranuurtaja. Tuossa näkyy, että anime alkoi tuossa vuonna 1968, kesti 3 vuotta ja sitten tuli miljoona jatkosarjaa Shin Kyojin no Hoshi ja satoja jaksoja animeen. Ja se teki aivan valtavan vaikutuksen japanilaisyleisöön. Eli jos nytkin, niin kun tänäkin päivänä monet animea tekevät ihmiset on saanut inspiraatiota just tästä sarjasta, ne on katsonut sitä pienenä ja ollut silleen, tää on parasta ikinä. Nykykatsojalle kuitenkin, varsinkin tämän sarjan alkupuoli, johon mä en erityisesti tutustunut, niin on aika korni. Mutta siis onhan se 80-lukulainenkin anime aika kornia. Että mun mielestä tämä Kyojin no Hoshi on tyyliltään tosi paljon semmoinen kasarilainen överi, vaan 60-luvulla tehtynä. Ja tässä sarjassa on myös aika erikoista se, että päähenkilö tähtää ihan oikean olemassa olevan joukkueen jäseneksi, eli Yomiuri Kyojinin pelaajaksi. Yomiuri Kyojin on oikeasti todella tunnettu joukkue, joka pelaa ammattilaisbaseballia Japanissa. Ja sitten siinä esiintyy ihan oikeita baseball-pelaajia. Yhdessä jaksossa esimerkiksi päähenkilö ottaa yhteen O. Sadaharu-nimisen pelaajan kanssa, joka on nykyään ammattilaisbaseballissa joukkueen valmentaja. Ja jos joku mangaka ansaitsee baseball-mangakan arvonimen, niin se olisi Mizushima Shinji. Koska se on tehnyt aivan valtavan laajan tuotannon, johon kuuluu erittäin legendaarisia sarjoja, etenkin tuo Dokaben, joka on animenakin taas yli 100 jaksoa pitkä. Sitten tunnettuja ovat myös Yakyukyo no Uta, jossa erikoisuutena on se, että päähenkilö on nainen ja pelaa baseballia. Wow, kuka tuommoista ikinä kuullut? Ja sitten on Abu-san. Nämä kaikki sarjat tässä on alkanut suunnilleen samaan aikaan tuossa 70-luvun alkupuolella, mutta siis Mizushima on tehnyt myöhemmin niihin jatkosarjoja ja myös semmoisia sarjoja, joissa näiden sarjojen henkilöt sitten tapaavat toisensa ja ovat yhdessä seikkailemassa. Ja samalla tavalla kuin Kyojin no Hoshissa, niin näissäkin Mizushiman sarjoissa myös esiintyy ihan oikeita baseball-pelaajia. Mizushimahan tekee siis baseball-mangaa yhä tänäkin päivänä, mutta hänen työnsä ovat täällä päin maailmaa vähän kiven alla, enkä ole niihin päässyt hirveän hyvin tutustumaan. Joten siis valitettavasti tänään nämä jää vähän vähemmälle huomiolle. Mutta siis ainakin toi Dokaben on semmoinen, että jos menette Japania sanotte sen, niin kaikki tietää. Myös Chiba Akio-nimisen mangakan kuuluisimmat teokset käsittelevät baseballia. Ja hän oli tässä samaan aikaan 70-luvulla erityisesti noin sarjat kuin toi Mizushima. Captain-sarjassa päähenkilönä on aina joukkueen kapteeni, joka vaihtuu aina silloin, kun edellinen kapteeni valmistuu koulusta ja jättää sen. Playball taas on vähän semmoinen spin-off kautta jatko-osa,
joka käsittelee tämän ensimmäisen päähenkilön Taniguchi Takaon elämää sitten myöhemmissä vaiheissa lukiobaseballin parissa. Ja molemmista näistä sarjoista on animeversiot. Captainista on tehty joskus, mä en nyt muista ihan oliko se jo 80-luvun puolella, mutta toi Playball on tehty ihan joskus 2006 tai joskus, että se on hyvin uusi adaptaatio. Ja jos puhutaan baseball-mangakoista, niin listahan ei ole likimainkaan täydellinen ilman Adachi Mitsurua. Urheilua ja ihmissuhteita yhdistävän mangan mestari, joka tuntuu erityisesti pitävän just baseballista. Tässäkin on lueteltu 5 sarjaa, ja ne ei todellakaan ole kaikki baseball-aiheiset mangat, mitä Adachi on tehnyt. Ja se on lisäksi ehtinyt tehdä muitakin, esimerkiksi nyrkkeilyyn tai uintiin keskittyviä sarjoja. Tässä Nine vuodelta 1978 oli hänen debyyttityönsä ensimmäinen työ, jonka oli myös itse käsikirjoittanut ja piirtänyt. Sitä ennen hän oli piirtänyt muiden ihmisten kirjoittamia sarjoja. Sitten on Hiatari Joko. Ja sitten on Touch, joka varmaan on Adachin mestariteos, kaikista tunnetuin ja muutenkin ylivoimaisesti paras, mitä se on ikinä tehnyt. Tiedän, koska olen nähnyt sen. Sitten on H2. Tuosta 90-luvun puolelta, ja sitten Cross Game, joka on uusin animeksi tehty, ilmestyi mangana tuolloin 2005-2010. Tälläkin hetkellä Adachi tekee 2 eri baseball-aiheista mangaa. Toinen on semmoinen kai perinteisempi lukiolaisjoukkueen seikkailuihin keskittyvä manga, mutta sitten mun mielestäni toinen oli semmoinen, että päähenkilö on joukkueen manageri, jonka pitää ratkoa sitten pelaajien ongelmia. Mitsuda Takuyan manga Major on varsinainen epos, se on nimittäin 78 pokkaria pitkä. Ja siitä tehtiin 154-jaksoinen anime. Tuossa sen 6 kautta esitettiin noina vuosina 2004-2010. Mutta kyllähän siihen tarvikin tällaista pituutta, koska tuossa näette kannessa tuollaisen söpön pikkupojan, joka on päähenkilö, ja se kasvaa niin isoksi, että se menee pelaamaan Amerikkaan Major-sarjan baseballia, ja sitten se koko juttu pitää käydä läpi, joten siihen tarvitaan ne kaikki 78 pokkaria. Princess Nine on siitä erikoinen tapaus, että se on originaali anime, ei perustu mihinkään aiempaan teokseen, Phoenix Entertainment Studion tekemä vuonna 1998, ja sitä oli 26 jaksoa. Se on myös siitä erikoinen, että siinä kerrotaan naisjoukkueesta, mutta siihen palataan sitten myöhemmin. 98 oli muutenkin hyvä sarja näköjään baseball-mangalle tai animelle, koska silloin alkoi Rookies, Morita Masanorin manga. Se on Japanissa aika tunnettu ja suosittu ollut, mutta ei juuri tunneta länsimaissa. Anime-versiota siitä ei ole, mutta siitä tehtiin ihan live-action TV-sarja vuonna 2008. Ja se on muistaakseni 27 pokkaria pitkä, että ei ihan niin ylipitkä kuin edellisen Dion tapaus. Mutta sitten vähän seinenlehtien tarjontaa. One Outsin tekijä Kaitani Shinobu, jonka nimeä ei jostain sitten diassa ole, niin hän on Liar Gamein tekijä. Ja sitten tästä sarjasta tehtiin 25-jaksoinen anime, tuossa 2008-2009, mutta manga jatkuu yhä. Ookiku Furikabutte, lyhyesti Ofuri, on naismangaka Higuchi Asan käsialaa. Ja sitä on julkaistu Afternoon-lehdessä vuodesta 2003 lähtien, ja sitten tehtiin 2 kautta animea 2007 ja 2010. Taisho Oyaku Musume on kans aika erikoinen tapaus, koska se on Ranobe-sarja. Siinä on Kagurazaka Atsushi on kirjoittaja ja Koike Sadaji piirtäjä. Sitä on muistaakseni 4 kirjaa ilmestynyt. Ja sitten manga-sovitus on myös olemassa, ja sitten tehtiin 13-jaksoinen anime vuonna 2009. Tällä hetkellä taas Japanin TV:ssä pyörii Daiano Eessy. Tuo aatossa tarkoittaa S:ää, niin sen takia se kirjoitetaan tuolla tavalla. Englanniksi Ace of Diamond. Perustuu Terashima Yujin 2006 alkaneeseen mangaan yhä jatkuu. Ja anime siis alkoi viime vuonna, ja sitä on tullut jotakin 18-19 jaksoa. Mutta ruvetaanpa sitten purkamaan niitä elementtejä, joita näistä sarjoista löytyy, ja mitä yhteistä niillä on. Tässä te näette baseball-animen tyypillisen päähenkilön. Se pelaa syöttäjän paikkaa. Ihan aina. Chris Senpai selittää meille, että miksi. Se sanoo, että jokainen kenttätapahtuma baseballissa alkaa syöttäjästä.
Eli siitä, kun syöttäjä laittaa sen pallon kotipesää päin liikkeelle, lyöjä yrittää lyödä ja sitten tehdään kaikkea, häslätään siinä kentällä ja sitten seuraava lyöjä tulee vuoroon ja alkaa taas alusta. Syöttäjä on siis ulkovuorossa siepparin lisäksi kaikkein aktiivisin pelaaja. Hänellä on koko ajan tekemistä, vaikka lyöjät ei edes osuisi siihen palloon. Silloin ulkokenttäläiset saa yleensä himmata ihan rauhassa siellä tälleen. Mutta syöttäjän pitää koko ajan heittää niitä palloja. Ja syöttäjän strategiassa on paljon vaihtelua, kun sen pitää yrittää miettiä, millaisia syöttäjiä se voi käyttää, että lyöjät ei osu siihen palloon. Hänen taidoillaan on hyvin ratkaiseva merkitys pelissä. Toki silläkin on väliä, että puolustus pystyy sitten tarvittaessa polttamaan juoksijat kentällä. Mutta jos se syöttäjä on niin hyvä, että kukaan ei osu siihen palloon, niin sitten on ihan sama, että ne voittaa kuitenkin. Päähenkilöt yleensä on sarjoissa niitä kaikkein tärkeimpiä keskushahmoja, joiden tunne-elämä ja kehitys on se, mihin keskitytään. Joten siis ihan luonnollista, että tämmöinen joukkueen keskeisin rooli on se, johon heidät yleensä laitetaan. Mutta siis niitä syöttäjiäkin on niin kuin joka joukkueessa ainakin yksi, eikä me voida seurata ihan mitä tahansa tavallista keskivertopulliaista. Päähenkilö on siis yleensä jotenkin aivan erityinen syöttäjä. Muutamia esimerkkejä. Kyojin no Hoshissa päähenkilöllä on tämmöinen kielletty tekniikka. Hyuma, siis Hoshi Hyuma on päähenkilö ja hän osaa heittää tämmöisen heiton, jossa pallo näyttää osuvan juoksijaan, mutta se kaartaa viime hetkessä sivuun. Hyvä säikäyttämään kaikki ihmisiä. Tatsissa päähenkilö Uesugi Tatsuya syöttää aivan älyttömän nopeasti ja kaikilla on vaikea osua niihin sen suoriin syöttöihin. Mutta kontrolli on sitten aika huono, että se ei osaa heittää suoraan sinne siepparin räpylään, vaan sitten se menee jonnekin takaverkkoon se pallo ja sitten ollaankin vähän jo pulassa. Ofurissa on ihan päinvastainen tapaus. Miha Shiren on päähenkilö. Ja hänellä on todella hyvä kontrolli niissä omissa syötöissään. Hän saa heittää niin kuin ihan mihin kohtaan vaan sitä strike zonea, mihin sieppari haluaa, mutta sitten ne on aika hitaita ne syötöt. Ja pitää yrittää vähän hämätä niitä vastapelaajia, että ne ei sitten osu niihin palloihin. Daiano Eessussa Sawamura Ejun on päähenkilö. Ja hänen suorissa syötöissä on se erikoisuus, että ne moving fastballs, ne alkaa ihan viime hetkellä kaartaa sivuun. Aluksi Sawamura ei oikein hallitse tätä sen syöttötekniikkaa, vaan se yrittää heittää jonnekin ja sitten se ei osu siihen, koska pallo lähtee kaartaan sivuun, mutta sitten se on todella hyödyllinen, kun pelataan muita vastaan. Ja siis monta esimerkkiä lisää. Käytännössä jokaisella baseball-animen päähenkilöllä on joku erikoisuus niiden syötöissä. Joten tässä oli vain ihan muutamia esimerkkejä. Ja monet näistä päähenkilöistä on saavuttaneet nämä valtavan ihmeelliset kykynsä treenaamalla lujasti lapsesta saakka. Mutta siis usein nämä erikoiset syöttötaidot on seurausta itseoppineisuudesta. Eli kun kukaan ei ole ollut opettamassa, että miten sitä palloa pitäisi pidellä ja heitellä, niin sitten siihen on tullut vähän semmoista omaa tekniikkaa, niistä on tullut epätavallisia niistä syötöistä, ja siksi vastustajat on silleen, miten tämä tyyppi oikein syöttää, en mä taju yhtään. Mutta sillä pelkällä yllätysmomentilla ei kuitenkaan sitten voiteta kaikkia pelejä. Päähenkilöt saa sitten yleensä tavallisesti lisäopetusta. Ne oppii syöttämään myös semmoisia tavallisempia syöttöjä, ja sitten ne voi käyttää repertuarissaan sekä näitä itseoppimiaan että sitten tämmöisiä konventionaalisia tapauksia. Ja pelin aloittavaa syöttäjää, eli siis käytännössä joukkueen parasta syöttäjää, kutsutaan pelipaidon numeron mukaan S:ksi. Nämä kaikki puolustavat pelaajat numeroidaan 1-9, ja sitten muut varamiehet siinä joukkueessa saa sitten numeroita siitä eteenpäin. Ja päähenkilön tavoitteena onkin yleensä päästä tämän oman joukkueensa S:ksi, eli parhaaksi syöttäjäksi. Lyöntipuolella päähenkilön ei tarvitse olla kovin lahjakas. Oikeassakin elämässä syöttäjät otetaan baseball-joukkueisiin sen vuoksi, että ne osaa syöttää niin helvetin hyvin. Ja siis on ihan se pelkein ihan sama, että miten ne lyö tuolla sisävuorossa sitten. Monissa ammattilaisliigoissa on vielä semmoinen sääntö voimassa, että syöttäjälle voidaan määrätä tämmöinen designated hitter, joka tulee lyömään aina syöttäjän vuorolla, että syöttäjä ei käytännössä ollenkaan pelaa sisävuoroa. Ihmisillä on sitten vähän voimakkaita mielipiteitä siitä, että pilaako tämä sääntö baseballin ihan kokonaan, vai onko se okei.
mutta siis jotkut liigat käyttää sitä ja jotkut ei. Japanilaisessa lukiobaseballissa ei käytetä, vaan syöttäjä joutuu aina menemään tuonne lyöntiboksiin. Adachi Mitsurun töissä yleensä päähenkilö tuppaa olemaan silleen yleisesti lahjakas baseballissa. Se voi olla vaikka kolmantena lyöntijärjestyksessä. Mutta kuvassa näkyvä Mihashi, sekä aiemmin mainittu Sawamura, on malliesimerkkejä semmoista syöttäjistä, jotka on lyöntijärjestyksen viimeisiä. Mutta tässähän on myös se logiikka, että syöttäjän voimia yleensä halutaan säästää sinne sisäulkovuoroon, ja sen takia niitä ei edes vaadita lyömään kauhean hyvin. Senkin takia ne voidaan laittaa tuonne yhdeksänneksi, ei välttämättä edes sen takia, että ne olisi niin huonoja lyöjiä. Mutta mitä persoonallisuuteen tulee? Baseball-sarjan päähenkilöillä ei tunnu olevan semmoista yhtenäistä muottia, vaan niitä on ihan joka laidasta. Esimerkiksi majorissa Honda Goro on melko semmoinen itsevarma ja kukkoileva tyyppi, aika rasittavakin. Se sanoo vähän suoraan kaikkia asioita ja sitten se sotkee ne. One Outsissa taas Tokuchi Toa, tuommoinen blondi, vähän ilkeän näköinen hevo. On hyvin viileä ja etäinen ja tuntuu koko ajan olevan askeleen edellä kaikkia muita. Ei koskaan niin kuin suunnilleen ollut mitään muuta ilmettä naamalla kuin semmoinen, mä tiedän just tarkkaan mitä sä ajattelet. Playballissa Taniguchi Takao taas on hyvin vaatimaton ja kohtelias. No, mikä sitten oikein tekee tämmöisen baseball-animien päähenkilön? Se, että se seisoo syöttökummulla ja heittelee jotain palloja. No, itse asiassa melko lailla juuri se. Todella monia päähenkilöitä yhdistää halu pysyä siellä syöttökummulla, vaikka mikä olisi. Ei tahdo päästä ketään muuta sinne pelin keskipisteeseen. Tekevät ihan kaikkensa, vaan saadakseen jatkaa pelaamista siinä syöttökummulla. Tässäkin uhrin Mihashi murehtii sitä, että yläkoulussa hänen kaverinsa kiusasivat häntä, koska hän oli paska syöttäjä. Mutta hän ei sitten halunnut antaa vuoroa kenellekään muulle, koska vain niin kovasti tykkää syöttää ja halusi olla siellä. Eli siis tämmöinen hirvittävän arkakin ihminen, niin kuin Mihashi, omaa tämmöisen piirteen. Ja tämmöistä tietynlaista diiva-asennetta pidetään tämmöisenä todellisen S-tekijänä. Tässä tämmöinen epäilyttävän näköinen scoutti on tullut siis etsimään semmoisia pelaajia, jotka voisivat tulla heidän lukiojoukkueeseensa sitten, kun siirtyvät lukioon. Löytänyt Honda Goroon majorista ja sanoo sille, että on ihan okei, että sä oot vähän semmoinen ilkeäpäinen, että se tekee susta tähden. Ja mä en tiennytkään, että niitä pelaajia scoutataan tällä tavalla, että niitä käydään klähmimässä, mutta näköjään se näinkin toimii. Ja tämmöisiä diivailua siis näkee myös sivuhahmoissa, jotka haluaa S-ksi. Eli se ei ole ihan pelkästään tämmöinen päähenkilöiden ominaisuus, mutta todella usein se yhdistää näitä päähenkilöitä. Mutta kyllä siellä baseball-animessa oikeasti muitakin syöttäjiä seikkailee. Esimerkiksi Nainissa, siinä Adachi Mitsurun debyyttityössä, päähenkilö on Niimi Katsuja. Ja sieltä selän 8-numerosta näkyy, että hän pelaa keskikenttää sieltä takana. Hän on nimittäin voittanut yläkoulussa juoksumestaruuksia ja on parhaimmillaan baseballissa juoksijana. Senkin takia hän on siellä takana, että hän pystyy juoksemaan nopeasti sen taakse lentävän pallon perään ja ottamaan sen kiinni. Taisho Yaku Musumessa taas. Päähenkilö on Suzukawa Koume. Ja hänestä tulee joukkueen sieppari. Kun taas tämän joukkueen perustajasta ja kapteenista Ogasawara Akikosta tulee syöttäjä. Toisinaan päähenkilö jatkaa vanhempiensa jalanjäljissä, niin kuin tässä Pikku Goro haluaa tulla samanlaiseksi baseball-pelaajaksi kuin isi. Ja siis majorin lisäksi myös Kyojin no Hoshissa ja Princess Nineissa päähenkilöjen isät on olleet aikanaan taitavia baseball-pelaajia. Yleensä se on tämmöinen ihana isi, joka on niinku pelannut nimenomaan syöttäjänä ja opettanut sille lapselleen, että näin sitä baseballia pelataan. Ja sitten päähenkilö ihailee sitä ihan sikana. Ja sen takia siinä käy sitten niin, että se ihana isi kuolee, että se voisi sitten toimia tämmöisenä inspiraationa ja suurena tavoitteena sille päähenkilölle. Sitten on Kyojin no Hoshin, alias paha isi, alias baseball ja viina ovat ainoat ystäväni. Ihanteet on tästä jätkästä tosi kaukana. Kattokaa, miten hervottoman kokoinen pullo sillä on. Mutta jos me jätetään Itetsu nyt toistaiseksi ryyppäämään, niin aletaan puhua unelmista! Ylivoimaisesti yleisimmin baseball-animen keskiössä on siis lukiolaisjoukkue,
joka haluaa lukiobaseballin kansallisiin mestaruuskisoihin. Tässä kuvassa on Hanshinissa sijaitseva Koshien stadion, jossa ne lukiobaseballin mestaruuskisat pidetään kahdesti vuodessa. Keväällä on semmoinen kutsupohjainen turnaus, eli siihen joukkueet kilvoittelee syksyllä pidettävissä karsinnoissa tai semmoisissa paikallisissa turnauksissa, ja sitten semmoinen kisoja isännöivä baseball-assosiaatio valitsee sieltä, että no, me voidaan kutsua tuo joukkue pelaamaan sinne, ja sitten ne pelaa keväällä Koshienissa. Kesällä taas on sitten semmoiset valtakunnalliset mestaruuskisat, ja se on niinku se, mihin lähinnä kaikki lukiolaisjoukkueet näissä animeissa ja mangoissa tähtää. Siinä on semmoiset karsinat, että kaikki niin kuin paikalliset joukkueet sitten niin kuin ottelee toisiaan vastaan, ja kuka voittaa ne kaikki karsinnat, niin sitten se pääsee tuonne Koshieniin pelaamaan. Wow. Ja baseball-animessa sitten nähdäänkin kesää jatkuvana metaforana tälle baseballin mestaruuskamppailulle. Eli siis tuossakin pojat ajattelee, että heidän kesänsä alkaa huomenna. Se tarkoittaa, että huomenna on ensimmäinen karsintaottelujen peli. Siinä ilman paitaa pojat kulkee. Wow. Kesän pituus riippuu siitä, kuinka hyvin kisoissa menestytään. Tässä yksi hahmo Touchista uhkailee, että on tulossa lyhyt kesä, että joukkue ei menesty kauhean hyvin. Ja jotkut voi ajatella, että kumpa meidän kesästä tulisi pitkä, eli siis, että menestyttäisiin niissä kisoissa. Ja sitten kun hävitään, niin sitten kesä loppuu. Tässäkin tämä varareksi toteaa Rexille, että heidän joukkueensa on hävinnyt ja näyttää siltä, että meidän kesämme on ohi tältä erää. Mä veikkaan, että tämä vertauskuva on peräisin ihan tosielämän kielenkäytöstä, jossa siis se on tosi iso juttu, se lukiobaseballin mestaruuskisat Koshienissa. Että siinä ihan oikeasti ihmiset puhuu tämän kesän pituudesta nimenomaan tämän baseball-kisojen metaforana. Ja yleensä tämä pelkkä Koshienin pääsy karsintojen läpi on tarpeeksi kova tavoite meidän päähenkilöille. Eli useinkaan ei tavoittele koko kisojen voittoa, vaan ajattelee, että olisi niin hienoa päästä pelaamaan sinne Koshieniin. Ja harvoin sarja päättyy edes siihen, että pelataan siellä Koshienissa, vaan joukkue esimerkiksi päihittää henkilökohtaisen vastustajansa kisoissa, tai sitten ne pääsee läpi niistä karsinnoista ja on menossa sinne Koshieniin. Ja jos päähenkilö ei ole kolmosluokkalainen lukiossa, eli sitä ei odota heti valmistuminen, sillä on tulossa uusia tilaisuuksia tulevina vuosina, niin ei ole mitenkään taattua, että voitetaan. Otetaan pikku esimerkki rukiisista. Futago Tamagawan, eli lyhyesti Nikogakun, joukkue koostuu kakkos- ja ykkösluokkalaisista. Niillähän on siis seuraavana vuonna vaikka kuinka paljon aikaa mennä Koshieniin, että ei haittaa, jos ne häviää tänä vuonna ne kisat, eikö vaan? Mutta tämä sarja nostaa aika taitavasti näitä panoksia huippuunsa. Et siinä tapahtuu erinäisiä skandaaleja. Sitten nämä baseball-assosiaation pamput siellä sanoo, että no, me voidaan antaa teidän pelata niin kauan kuin te voitatte, että te olette niinku oikeasti semmoisia hyviä pelaajia. Sitten jos te häviitte, niin me kyllä puhutaan tästä komitean kanssa. Ja se tarkoittaisi vuoden varmasti sitä, että teidät bannataan ensi vuoden kisoista. Oho. Ja sitten kun siinä vielä moni pelaaja on loukkaantunut aiemmissa matseissa, ja valmentaja on joutunut hyllylle näiden skandaalien takia, niin sitten fiilis oikeasti vähän tämmöinen, mitä Kawatoote sanoo, että häviäminen olisi niin kuin kuoleman rangaistus. Melko hirveetä. Se kyllä tuntuu tosi pahalta, siinä vaiheessa ollaan tosi kuseessa ja sitten jännittää hirveästi, kun lukee sitä, että ei jätkät, ette saa hävitä. Toimii tosi hyvin. Koshienissa pelaaminen on myös semmoinen, siis sehän on suuri saavutus, josta päähenkilöt animessa unelmoi. Mutta aivan erityisesti Koshien symboloi näiden pelaajien nuoruutta. Animessa ylipäänsä hän päähenkilöt on usein koululaisia. Just siksi, että koulu on semmoista muutoksen aikaa. Silloin etsitään itseä, löydetään se ihminen, joksi isona tullaan. Lukion ja siis sitten lukiolaisbaseballin myötä se etsikkoaika omalla elämälle loppuu ja aikuisuus tulee vääjäämättä. Ja baseball-sarjojen hahmot lensä haluaa luoda tämmöisiä muistoja nuoruudestaan tavoittelemalla Koshien mestaruutta. Näin sitten ei ole maailmanloppu, vaikka hävittäisi. Tässäkin Kawato Rukiisista toteaa, että vaikka hävittiin matsi, niin saatiin todella paljon asioita ja ollaan oikeastaan voitettu hyvin suuri voitto. Katkeran suloisesti siis todetaan, että ainakin me annettiin kaikkemme, elettiin nuoruutemme täysillä.
Ja sellaiset hahmot, jotka haluaa Koshienin sen maineen ja kunnian vuoksi, jota sieltä tulee, ne esitetään animessa yleensä epäsympaattisina. Ja niille häviö todella merkitseekin kaiken menettämistä. Ja toki täällä baseball-sarjoissa kisataan muuallakin kuin Koshienissa. Kuten oli puhetta, että Kyojin no Hoshissa päähenkilö Hyuma yrittää päästä Yomiuri Kyojin joukkueen jäseneksi. Ja sitten tämä paha isi aina jaksaa osoitella sille tuolta tähtitaivalta tuota tähteä ja sanoa, että niin kuin tuo tähti on tuossa tähtikuviossa, joka on se Yomiuri Kyojin, niin sinusta pitää tulla Kyojinin tähti. Wow. Ja sitten siinä myöhemmin sarjassa Human unelma toteutuu joskus jaksossa 50, se pääsee oikeasti siihen joukkueeseen ja sitten seurataan sitä sen uraa ammattilaisbaseballissa. Myös oli puhetta Majorissa. Ensinnäkin tämä päähenkilön isä, Honda Shigeharu, jonka näitte sillä alussa sen ihanan isän. Se pelaa siis ammattilaisbaseballia ja sitten tämä sen poika, Honda Goro, kasvaa sarjan myötä isoksi ja itsekin siirtyy sinne. Se ensin pelaa tuossa Skidien joukkueessa Little Leagueissa ja sitten siirtyy ihan sinne Amerikkaan asti. Sitten on One Outs. One Outsissa nähdään jo alkutunnari aikana tämmöisiä kuvia. Mäkin olisin, että katoanko mä nyt baseball-sarjaa, mitä ei ihan tyypillinen. One Outs on oikeastaan semmoinen sarja, mitä tapahtuisi, jos Akagi pelaisi baseballia. Eli tämä Tokuchi Toa, joka muutenkin näyttää hyvin erilaiselta kuin kaikki muut päähenkilöt, tuodaan syöttämään tämmöisen huonosti menestyneen ammattilaisjoukkueen Saitama Ligansin riveihin. Ja hän tekee tämän joukkueen omistajan kanssa erikoisen sopimuksen. Jokaisesta palosta, jonka hän saa ottelussa, hänelle maksetaan 5 miljoonaa jeniä. Mutta jokainen juoksu, jonka hän antaa, joka hän päästää niin kuin vastajoukkueelle, niin joukkueen omistaja sitten veloittaisi häneltä 50 miljoonaa. Melkoista uhkapeliä siis ammattilaisbaseballissa. Ja sitten sarjassa seurataan, miten tämä rahanahne omistaja yrittää saada Tokuchin ansaan ja hirveisiin velkoihin. Mutta sitten miten se Tokuchi selviää niistä kaikista pulasta, ja totta kai se selviää, koska se on ihan helvetimmäinen ihmemies. Ja niin kuin se tässäkin sanoo, niin että tiedän täsmälleen, mitä sinä mietit. Se on todella hyvä lukemaan siis ihmisten mielenliikkeitä ja sitten niin kuin se on aina askeleen niitä edellä ja keksii aina jonkun keinon voittaa. Se menee tosi överiksi, että siinä vaiheessa, kun molemmat joukkueet rikkoo sääntöjä, minkä ehtii, joko lopettaakseen pelin nyt tai sitten viivyttääkseen sitä niin, että se keskeytetään, niin siinä vaiheessa mä olen silleen, että tämä nyt ei ole ihan sitä tavallista baseballia. Jännä juttu tässä sarjassa on, että toisenlaisessa sarjassahan tämä päähenkilö Tokuchi olisi voinut olla epäsympaattinen tai jopa pahishahmo. Hänen mielestään, kun voittaminen on tärkeintä, tässäkin hän sanoo, että voittaakseen täytyy vain murskata vaikka kuinka monta vastapelaajaa. Eli on käytettävä ihan kaikki keinot voiton saavuttamiseen. Mutta eihän sitä baseballia yksin pelata. Kentälle tarvitaan vähintään 9 ja niitä varamiehiäkin olisi ihan kiva olla, jos joku väsyy tai loukkaantuu. Ja koska me yleisössä tykätään katsoa, kuinka alta vastaaja ylittää esteet ja saavuttaa voiton ja wow, niin joukkueetkin on monesti baseballissa semmoista ihan minimikokoa. Eli se 9 on suunnilleen tasan se, mikä siitä löytyy. Esimerkiksi Ofurissa Nishiuran koulu ensimmäistä kertaa perustaa semmoisen baseball-kerhon, joka tavoittelee Koshienia. Ennen sillä muistaakseni pelattu semmoisella kumipallolla, mutta nyt ihan oikeasti semmoisella hardballilla. Ja baseball-kerho siis muodostetaan pelkästään fukseista, mutta niitä on kuitenkin jotain 10 tai 11 tai pari varamiestä siinä kuitenkin on. Rookiesissa, tässä Nikogakun pahamaineisessa baseball-kerhossa, on mangan loppupuolella 12 pelaajaa, eli hirveästi ei ole varaa. Ja myös tässä Majorissa Mifunen Little League-joukkue onnistuu juuri ja juuri rapimaan kasanne 9 pelaajaa, joista yksi on vielä tyttö. Mitä? Eli siis tämmöinen pikkujoukkue esiintyy aika paljon baseballissa ja on hyvin dramaattinen asetelma tietenkin, koska siitä saa sitten tosi paljon väännettyä irti sitä, että kenestä me nyt sitten saadaan varamies, jos toi loukkaantuu. Mutta en mä menisi väittämään, että se on kaikista yleisin asetelma. Kun baseball on Japanissa niin suosittu laji, niin sitten tämmöisen pikkujoukkueen rakentamiseen tarvitaan aika erikoiset olosuhteet. Animen pitää yleensä perustella hyvin, että minkä takia tässä nyt on näin vähän näitä pelaajia. Mutta baseball-sarjassa näkee ihan paljon kohtalaisen kokoisia joukkueita sekä myös yli 100 hengen
vetosia baseball-kerhoja, joita nämä myöhästelijät täällä kyttää. Tämä on Dayano Esussa. Seidon lukio, sen baseball-kerho on ihan huippujoukkue, siellä tosiaan on yli 100 niitä pelaajia, jotka kaikki haluaa päästä siihen 9 vakipelaajan porukkaan. Kova kilpailu on menossa. Mutta tämmöisissä isoissa joukkueissa siis kaikki ne, edes ne vakipelaajat, ne 9, jotka yleensä menee kentälle, ei tapaa olla keskeisiä hahmoja. Eli siinä on yleensä muutama vakipelaaja, joihin keskitytään, sekä semmoisia muita hahmoja, jotka ei yleensä säännöllisesti mene sinne pelikentälle. No mitä siinä joukkueessa sitten on? No siellä on sieppari. Syöttäjän Aisapari, joka ottaa kiinni tämän syöttöjä. Sieppari myös yleensä johtaa joukkueen puolustuspeliä. Se on ainoa, joka katselee kentälle sinne muihin pelaajiin päin ja pystyy antamaan jotain merkkejä tai ohjeita sieltä. Syöttäjänä siepparin muodostamaa paria nimitetään batteriksi. Ja baseball-animessa sieppari onkin yleensä semmoinen päähenkilön luotetuin kumppani muuallakin kuin pelikentällä. Nene tässä sanoo, että baseball-sarjiksissa siepparit on yleensä lihavia, ja se on kyllä ihan aika oikeassa. Eli jos joukkueessa on yksi roteva kaveri, niin se on se sieppari. Tosin myös clean up-lyöjät vastapuolen joukkueessa tuppaa olemaan semmoisia hirveitä kaapikorstoja. Mutta kyllä niissä joukkueissa on aika paljon myös semmoisia narukätisiä bishisieppareita. Ja majorissa jopa tämä Mifunen sieppari Komori Daisuke on tiimin pienikokoisin pelaaja. Tosiaan, että etenkin näissä Adachin sarjoissa tuppaa olemaan paljon massaa noilla sieppareilla. Tässä on sitten se Komori majorista, joka on semmoinen. Se on niin pieni, että sen ääni isonakin on Miyata Koki, jolla on semmoinen tosi pikkupoikamainen ääni. Mutta jos siinä joukkueessa on vain yksi sieppari, joka pystyy ottamaan kiinni niitä syöttäjän erikoisia syöttöjä, niin te voitte olla ihan 100% varmoja, että se jossain tärkeässä ottelussa loukkaa itsensä. Tässä kuvassa on Rukiisin Wakana Tomochika. Ja sitten on edellä mainittu Komori, kans loukkaa itsensä yhdessä ottelussa. Ja Ofurissa Abe Takaya. Tachissa Matsudaira Kotaro. Se nyt ei ihan varsinaisesti loukkaannut, mutta se on aika huonossa kunnossa yhdessä ottelussa. Ja sitten siinä jännitetään, että joutuuko Tatsuya pois syöttökummulta sen takia, että kukaan muu ei saa sen hurjanopeita syöttejä kiinni. Ja muutamissa näissä tilanteissa on ihan oikeasti jouduttukin vaihtamaan se S pois sieltä pelikentältä, koska ei nyt kerta kaikkiaan ole ketään, joka saisi kiinni se, mitä se heittää. Ja tarpeen vaatiessa sitten ottelun jälkeen, jos tämä sieppari ei tule kuntoon, niin joku toinen pelaaja opettelee sitten varasieppariksi siinä välissä. Mutta koska tämä syöttäjän ja siepparin yhteistyö on niin keskeistä, batteria on tapana verrata leikillisesti aviopariin. Eli siis sieppari on vaimo ja toi syöttäjä on mies. Ja niinhän se vähän menee, että siinä sitä palloa räpylään laitetaan. Että siis nämä on erittäin hyviä Fujoshin houkuttimia nämä batterit. Ja kyllä näitä kummottaviakin battery-suhteita löytyy animesta. Otetaan vaikka Ofuri esimerkiksi. Okikufurikaputteessa Mihashi on todella epävarma syöttäjä niiden koulukiusaamisen täyteisten yläkouluvuosien jäljiltä ja luottaa aivan täysin siepparinsa Abeen. Tässäkin hän miettii, että pitää syöttää just niin kuin Abe mulle sanoo. Näyttää niillä merkeillä sieltä. Abe taas itse on aika kontrollifriikki ja se ei oikein ymmärrä tätä, että mikä helvetistä Mihashia vaivaa, kun se on koko ajan sille, että se itkee jossain nurkassa. Sitten se yrittää kato huutaa sille, että kyllä sulla menee ihan hyvin, mutta sitten se ihmettelee, kun se Mihashi ei kestä, että sille huudetaan. Mutta se kuitenkin arvostaa tosi suuresti Mihashin taitoja ja yrittää niin kun luoda siihen tämmöisen suhteen, että Mihashi tulisi ulos kuorestaan ja hänestä tulisi sitten joukkueen ässä. Ja kyllähän tämä on, tässäkin Abe just sanoi Mihashille, että minä pidän sinusta muunakin kuin syöttäjänä. Kyllä tästä vähän semmoinen viba voi tulla. Taisho ja Kymysumessa taas on vähän tämmöistä kuumattelua tyttöjen välillä. Siinähän on sieppari Koume ja syöttäjä Akiko, jotka ovat molemmat aloittelijoita baseballissa. Jotta heidän yhteispelinsä saataisiin kuntoon, niin tämä joukkueen strategi Kawashima sitten sanoo, että heidän pitää ruveta käyttäytymään kuin aviopari. Tässä hän sanoo just, että teidän pitää nyt heti alkaa elää kuin vastanaineet. Tämä ei nyt ihan ilahduta tätä joukkueen clean up -lyöjää Tomueta, joka on aika ihastunut Koumeen, ja sitten ne vähän tappelee siinä siitä. Eli vähän aika lesboa meininkiä on. Mutta siis kaikista homoimman batteridraaman kruunu kuuluu siis Dayano Esulle ihan selvästi.
Savamurahan lähtee tänne Seidoon lukioon pelaamaan nimenomaan siksi, että saisi sieppariksen tämmöisen ihanan Sakupion äänisen siepparin. Miyuki Kazujan, joka on kyllä persoonallisuudeltaan tosi trollijätkä. Mutta sitten sama ajatus on toisellakin joukkueen tulleella syöttäjällä, Furuya Satorulla. Ja se on niin helvetin hyvä, että se syöttää itsensä saman tien sinne joukkueen vakipelaajien joukkoon ja Miyukin pariksi, mistä Savamura ei ole kauhean mielissään. Savamuralle tulee harjoituspariksi Chris Senpai. Ja senkään kanssa ei heti ihan suju, että niinku Chris Senpai vaikuttaa tosi tympeltä tyypiltä. Mutta sitten Savamuralle selviää, että se oli vain loukkaantunut ja se on oikeasti niin hyvä ja se tietää kaiken baseballista ja sitten asenne vähän muuttuu. Savamura alkaa tosissaan kunnioittaa Chrisia ja haluaa muodostaa hänen kanssaan batterin. Niin, että sitten myöhemmin, kun Savamurasta tulee yksi joukkueen vakipelaajista, niin hän on silleen, en minä halua tätä Miyukia, minä haluan Chris Senpai mun pariksi. Ja sitten tässä vaiheessa tämä joukkueen S-Tanbaki antaa vähän ymmärtää, että olisi ollut kiva pelata sen Chris Senpain kanssa. Ja sitten dialogi menee vähän tämmöiseksi, että etkö sä olisi siepata mun syöttöjä, Chris, mä luulin, että meillä oli jotain yhteistä menossa. Ja sitten kun tämä alkaa mennä tämmöiseksi, että Miyuki sanoo niille syöttäjille, että käykäs kylvyssä ja tulkaa mun huoneeseen, niin sitten on vaan silleen, tämä voisi olla jostain baseball-mangasta oikeasti, siis tarkoita BL-mangasta tämä juonikuvio. Mutta ei siellä kuitenkaan sitten ilmeisesti sen, mitään sen likaisen patvahu, että pyöritään vähän tuolla mudassa, niin kuin ne yleensä siellä kentällä pyörii. Ja sitten jos joukkue on pieni erityisesti, niin sen riveistä löytyy todennäköisesti semmoinen yksi aivan luokaton pelaaja. Tässä Mutakun on varmaan ensimmäisessä oikeassa baseball-pelissä eikä vielä haldannut, että se pallo pitäisi niinku ottaa kiinni ja silleen. Ja siis isoissa joukkueissahan voi olla tämmöisiä avuttomia tyyppejä kans, mutta ne ei edes pääse sinne vaihtopenkille, koska on niin paljon muita parempia ehdokkaita. Vähäväkiset tiimit sen sijaan tarvii kaiken avun ja niin on pakko laittaa Mutakun sinne ulkokentälle seisomaan. Ja syytähän siis nämä tämmöiset tahvapelaajat tietenkin tuo semmoista huumoria mukaan tähän hommaan. Mutta yleensä se funktio kanssa siinä on se, että ei ole kauhean jännää, jos kaikki pelaajat siinä joukkueessa on tasaisen hyviä. Sen takia meillä on se yberhyvä päähenkilö, joka on ihan sairaanlahjakas baseballissa ja kaikki haluaa sen, koska se uudistaa suorastaan koko lajin. Ja sitten on nämä tämmöiset. Ja sitten mun mielestä semmoinen kunnollinen narratiivi antaa näille hahmoille myös jonkun muunkinlaisen funktion kuin sen, että nauretaan vaan sille, kuinka perseestä se on pelaajana. Esimerkiksi Majorissa. Tämä Mifunen joukkueen ainoa tyttöpelaaja Shimizu Kaori on myös sen huonoin pelaaja. Mutta hän harjoittelee tosi kovasti ja erityisesti hänen asenteensa siihen, että kun muut on jo luovuttamassa, että tuo joukkue on tosi vahva, emme pärjätä millään, niin se huutaa, että nyt saatana yritätte ees vähän kovempaa ja sitten se rupeaa itsekin tsemppaamaan niin, että se onnistuu kaappaamaan yhden pallon sieltä ja sitten kaikki silleen, wow, että meidänkin pitää tsempata, niin se sitten saa kannustettua joukkuettaan eteenpäin kriittisinä hetkinä. Tachissa on Sasaki. Se on ihan älytön käsi, sitä ei ole mitenkään urheilijaksi. Ja se liittyykin koko baseball-kerhoon ihan vaan sen takia, että se saisi olla ihastuksensa lähellä, koska ihastus on joukkueen manageri. Hän on kuitenkin tosi taitava teoriapuolella. Hän on hyvä keräämään dataa muista joukkueista. Baseball on semmoinen urheilulaji, jota on tosi helppo tilastoida. Ja tilastot on siinä tosi tärkeitä. Ja sitten myöhemmin meeseen joukkueelle on tosi suurta hyötyä tästä hänen keräämästään datasta. Rookiesissa Nikogakun siihen 12 hengen joukkueeseen mahtuu ihan kaksi tämmöistä paskaa tapausta. Tässä on Hiratsuka. Sitä voi sen tässä käyttää jotenkin, koska silloin kun ollaan tosi pinteessä, niin sen semmoiset eläimelliset selviytymisvaistot nousee pintaan ja sitten se lyö jonkun ihan helvetimoisen kunnarin. Muuten se pidetään vielä vaihtopenkillä, että se laitetaan tuonne vaan pinch hitteriksi. Mutta sen sijaan tämä Hamanakan hyödyttömyys, tuossa noin. Se on ihan niinku, aivan uusia sfäärejä niinku, saavuttaa, että Hamanaka on muutenkin semmoinen, että se ei yläkoulussa pelannut ollenkaan baseballia. Sitten se tuli lukioon ja oli silleen, jes nyt mä pelaan, mä oon lukenut kaiken tästä sääntökirjasta, mä osaan kaiken ja sitten se ei osaa mitään. Ja tässä on myös se juttu, että tosi moni muukin Nikogakun pelaajista on aloittelija ja vasta muutamia kuukausia treenannut baseballia. Mutta tämä Hamanaka on myös semmoinen aika luovuttaja, että se sanoo, että nyt mä teen 1000 kertaa niin harjoittelen tätä lyöntiä, ja sitten harjoittelen ehkä 10 kertaa, jos en mä jaksa enää. Niin ei siis ihme, että se on semmoinen kävelevä katastrofi siellä pelikentällä. Mutta ei siinäkään vaan niin naureta tässä sarjassa sille, kuinka paska se Hamanaka on.
vaan se tosiaan tuntee itsensä kanssa vähän ulkopuoliseksi siinä, kun muut tsemppaa hulluna ja tekee jotain siistiä. Sitten se mäkin olen tämän joukkueen jäsen ja haluat olla paremmaksi. Mutta ei se kyllä mitään osaa. Joukkueessa on myös valmentaja. Tässä on siis rookie Shinkawa Tokoichi, joka on sarjan päähenkilö yllättäen. Mutta yleensä joukkueen valmentajat ei kuitenkaan ole silleen ihan pääkeskushahmojen joukossa. Mutta siis samalla lailla kun tämä Kawato on poikkeus, myös tämä Tachin Kashiwaba Eijiro voisi oikeastaan olla niin kuin sarjan neljäs päähenkilö. Hän tulee animen suunnilleen puolessa välissä mukaan siihen. Puolessa välissä siinä mielessä, että kolmannella kaudella, mutta mä en ole ihan varma jakso, ja jaksomäärä ei varmaan ihan puolet ja puolet. Mutta kuitenkin hänen elämänsä nousee siinä todella tärkeäksi. Ja tosielämässä valmentajat on usein entisiä sieppareita, koska siepparit ohjaa joukkueen puolustuspeliä. Heidän pitää tuntea baseballin säännöt tosi hyvin, ja sen takia he yleensä sitten pystyvät siirtymään valmentajan töihin. Mutta tämä ei oikein näy animessa. Animessa ei hirveästi avata yleensä valmentajien baseball-taustoja. Kashiwa vastakin sanotaan, että se on ollut syöttäjänä. Tällainen mieleen tuleva poikkeus on Princess Ninein Kido Shunsaku, joka on siis ollut päähenkilön isän sieppari aikoinaan. Ne oli battery-kavereita ja parhaat kaamut. Mutta ei ihan hirveästi muuten tämmöisiä tapauksia ole animessa tullut vastaan. Valmentajahahmoja on melko lailla kahta tyyppiä. Ensimmäinen tapaus on semmoinen isällinen, hieman höppänä, keski-ikäinen mies, joka kuitenkin sitten tietää, mitä tekee. Niin kuin tässä Tachissa tämä valmentaja Nishio, sen ura ei ole kauhean hohdokas, mutta siitäkin sitten löytyy semmoisia yllättäviä puolia, kun se saa semmoisia huippupelaajia kuin Tatsuya omiin riveihin. Rookiesissa taas löytyy tämmöinen vähän joulupukin näköinen ukko, Sawamura. Taas Sawamura. Tämä on tämmöinen tosi rauhallinen jätkä, mutta on siis erittäin fiksu ja aikaansaava valmentaja. Tässä se on just pannut harjoituspelissä uudet oppilaat koville pelissä, jotta ne ymmärtäisi yhteistyön arvon. Ja tämä prinsessnainen valmentaja Kido kuuluu myös tähän kategoriaan. Se vaan ohjaa pelaajiaan paljon vähemmän kuin mitä yleensä nämä anime-coachit tekee. Alkoholia sen sijaan kuluu tosi paljon. Ja sitten se on aina krapulassa seuraavana aamuna, että älkää huutako niin lujaa. Toinen vakityyppi on tämmöinen tyly tyranni, joka ei aio olla kaveri, vaan rääkkää niitä pelaajia epäinhimillisillä harjoituksilla ja semmoisilla kohtuuttomilla rangaistuksilla. Mutta kaiken tämän tämä tyranni tekee kuitenkin joukkueen hyväksi koulujakseen niistä pojista huippupelaajia. Tässä majorissakin sanotaan, että Ando-valmentaja päätti yhtäkkiä ruveta pahaksi, jotta voisi reenata joukkueensa tämän koko maan parhaaksi. Mutta oikeasti se vaan rupesi aika ankaraksi treenaajaksi, että ei se sentään ihan pahiksi ruvennut. Ja jälleen kerran tämmöisenä poikkeuksena tähän on tämä Kashiwaba, joka oikeasti haluaa tuhota meeseen joukkueen. Ja varoittaa tuossa Tatsujaa, että jos joukkue vain sinisilmästi luottaa valmentajansa, niin sitten ne häviää koko pelin ja kaikki unelmat murskaantuvat. Mutta yleensä päähenkilö alkaa tulla toimeen paremmin tämmöisen tyrannivalmentajan kanssa ansaittuaan tämän kunnioituksen. Tätä tyyppiä kans edustaa Daiano Essun valmentaja Kataoka, joka on aluksi tosi tiukki sille Sawamuralle, mutta sitten alkaa vähän lämmetä, kun siellä suurien sanojen takana alkaa olla ihan oikeita tekoja. Ja tämäkin jätkä yrittää ihan hirveästi olla Kashiwaba, kun sillä on nuo aurinkolasit päässä. Mutta siis jos ei heti ensi töikseen vedä joukkueen S turpaa, kun tulee töihin, niin on ihan turha haaveilla olevansa joku Kashiwaba oikeasti. Cross Gamessa taas on Daimon Shugo, joka on vaan tyhmä. Se on tuossa silleen, että ei tullut tänne etsimään tyyppejä, jotka tykkää baseballista. Se on semmoinen, joka haluaa vaan voittaa ja siksi se on tyhmä pahis. Semmoisia tyyppejä löytyy yleensä omasta joukkueesta, mutta vastustajiakin on tietenkin olemassa. Urheiluanimelle tosi tyypillisesti, siis hahmokartissa on yleensä joku päähenkilön erityinen kilpailija. Ja sen kilpailijan ansiosta päähenkilö sitten kannustuu kehittämään taitojaan ja tulemaan paremmaksi, koska hänen pitää saada voittaa tämä yksi tyyppi. Ja baseball-animessa erityisesti kilpailija on yleensä tosi hyvä lyöjä, jotta se voi sitten kohdata päähenkilön dramaattisesti, kun tämä on syöttökummulla. Tachissa päähenkilö vastaan kilpailee silleen virallisesti. Nitta Akio, tommonen ihana biisi, kaikki tykkää siitä, tosi ihana jätkä. Sitten siinä on myös semmoinen vastapuolen syöttäjä Nishimura Isami, joka luulee olevansa tosi tärkeä heemo, mutta ei se oikeastaan ole.
Mutta tälle Tatsujalle, päähenkilölle itselleen, on selvää, että hänen ainoa kilpailijansa on kaksosveli Kazuya, joka on myös tosi hyvä syöttäjä. Ja Tatsuya ajattelee ainoastaan häntä yrittäessään parantaa baseball-taitojaan. Majorissa tämä päähenkilön isä Honda siis vammautuu, joutuu lopettamaan syöttäjän hommat, mutta pysyäkseen töissä joukkueessa hän opettelee sikahyväksi lyöjäksi. Ja siksi hänen kilpailijakseen tietenkin ilmestyy tämmöinen huippusyöttäjä, jenkkiläinen Joe Gibson, joka syöttää 160 kilometrin tuntivauhdilla lentäviä palloja. Se on suunnilleen oikeasti maksiminopeus, mitä oikeat syöttäjät pystyy. Sillä on aika hieno letti, mun mielestä niin kuin tosi mageet. Oikeat baseball-pelaajat näyttää varmaan just tolta, kun ne Amerikassa pelaa. Sitten Nainessa, jossa päähenkilö oli siis sentteri, niin kilpailijaksi tulee tämä Yamanaka Kentaro, vastustajajoukkueen huippusyöttäjä. Ja tässä hän sitten rakentaa tämmöisen kaksintaisteluasetelman, että ihan päästää katsojan kentälle, voidakseen sitten antaa tälle tilaisuuden käyttää niitä nopeita jalkoja, tehdä juoksu, ja sitten Yamanaka itse yrittää sitä estää. Ja tietenkin tähän kuvioon saadaan helposti sitten lisää henkilökohtaista ulottuvuutta, jos se kilpailija on niin kuin jollain muullakin elämän alueella tätä päähenkilöä vastassa. Ja yleensähän kyseessä on rakkauselämä. Varsinkin Adachilla tämä on tosi keskeinen motiivi. Tuossa nähdyt Nitta Akio, sitten tämä Yamanaka Kentaro, molemmat on niissä sarjoissa myös kilpailee rakkaudessa sen päähenkilön kanssa. Samoin tässä Princess Nineissa päähenkilö Hayako Arjo. Tuossa noin. Ja sitten tämä kilpailija Himuro Izumi. Molemmat tavoittelee tämän Takasugi Hirokin rakkautta. Takasugi on sisarkoulun huippupelaaja ja sen ääni on Kojas Takehito. Mutta välillä vaikuttaa tässäkin sarjassa siltä, että ne tyttöjen keskinäiset tunteet on silleen paljon kiihkeämmät, kun tässäkin Joo funtsii, kuinka kovasti se haluaa Izumin, ja sitten kun Joo melkein kuolee, niin Izumi saa tämmöisen kohtauksen. Siis ketään ei varmaan yllätä, että kilpailijoitakin on tosi helppo sipata keskenään näissä sarjoissa. Izumi on myös tämmöinen esimerkki tilanteesta, jossa se kilpailija on oman joukkueen jäsen. Ja yleensä tämmöisessä tapauksessa tämä kilpailija pelaa samaa paikkaa kuin päähenkilö, ja hän konkreettisesti kilpailee sit paikasta joukkueessa. Izumi tosin on joukkueen clean-up-lyöjä ja kolmospesävahti, eli ei silleen siinä mielessä kilpaile Rikon kanssa. Mutta esimerkiksi Dayano Essestä Furuya, aiemmin mainittu, ja Tatsissa esimerkiksi Yoshida Takeshi. Molemmat on päähenkilön syöttäjähaastajia omasta joukkueesta. Ja yksittäisen pelaajan sijasta voi myös kokonainen joukkue olla se kilpailija. Kilpaileva tiimi on yleensä semmoinen tosi huippukova ennakkosuosikki, koska David ja Goliat. Tässä Dayano Essessä Sawamura miettii, että olisi tosi inhottavaa hävitä semmoiselle joukkueelle, joka on huippua ja saa aina kaiken mitä haluaa. Tosin hän nyt tässä vaiheessa puhuu Seidon joukkueesta, johon myöhemmin itse liittyy mukaan. Majorissa Goro on tärkein tavoite Little Leagueissa on voittaa tämä Yokohaman joukkue, koska hänen isänsä pelasi siinä nuorena poikana. Ja nyt siinä pelaa tämä hänen lapsuuden ystävänsä sieppari. Ja sitten tämä söpö tyttösyöttäjä, johon se on vähän ihastunut. Eli siis siinä on tosi kovat henkilökohtaiset panokset voittaa tämä joukkue. Taisho Yakyu Musumessa tämä joukkue perustetaan ihan sen vuoksi, että se voittaisi tämän tietyn Asakan koulun poikajoukkueen, koska yksi näistä pojista on syöttäjän kihlattu ja on mennyt sanomaan se semmoisia juttuja, että naisten pitäisi pysyä keittiössä, ei niiden tarvitse mennä kouluun. Tämä siis sarja siis sijoittuu 1920-luvulle. Niin sitten niille pitää tietenkin vähän näyttää, että muijatkin osaa pelata baseballia. Luonteeltaan tämä kilpailija on siis yleensä ihan hyvä tyyppi. Et animessa on harvemmin esiintyy ylipäänsä semmoisia kauhean mustavalkoisia pahishahmoja. Eli kilpailija yleensä ajattelee Koshienista samalla tavalla kuin päähenkilö, että se haluaa sinne sen kokemuksen vuoksi eikä niinkään voiton, ja sitten ne rakastaa sitä baseballia ihan tosissaan. Ja semmoiset tympeät urpot, kuten Dayano Essyn Azuma, tuppaa olemaan vähän semmoisia yhden jakson vastustajia, joita päähenkilöä vähän nöyryyttää siinä syöttökummulla, ja sitten ne oppii paremmiksi ihmisiksi tai jotain. Mutta sitten kun se vastustaja on semmoinen arvokas, ajattelee samalla tavalla kuin itse, niin sen kanssa kilpaileminen on paljon mielekkäämpää. Ne on tavallaan samalla viivalla siinä kilpailussa, ja oikeastaan vaan oma päättäväisyys ja niin kun, treenaus ratkaisee se, että kumpi voittaa sen kisan. Adachin cross-gameissä Azuma Yuhe on aluksi
tämmöinen kilpailijahahmo. Se tässä funtsaa, että se ei ole oikein ikinä muistanut semmoisten tarpeettomien ihmisten kasvoja. Eli se on aika kurja tyyppi. Siitä tuntuu kiinnostavaa vaan voittaminen. Mutta kyllä Asumallakin sitten on syynsä tähän käyttäytymiseen ja oikeastaan tämä nuiva asenne johtuu siitä, että sillä ei ole kunnon haastetta, koska se osuu kaikkiin ihmissyöttöihin. Ja tietenkin tämä haaste sitten löytyy päähenkilön syöttötaidoista. Kuitenkin sitten nämä kaksi joutuu samaan joukkueeseen ja mukaan tulee muita kilpailijoita, kun nämä kaksi ei ole enää niin vastakkain. Sitten on Kyojin no Hoshin Hanagata Mitsuru, ilkeän baseball-jengin johtaja, kruisailee hienolla viilillään ympärinsä sortamassa muita ja kiusaamassa tuota päähenkilö Humaa. Hanagata on hieno poikkeus sääntöön, kiitos. Se on tosi kurja tyyppi. Mutta nämä lukiolaisturnaukset ja ammattilaisliigathan on miesjoukkueille. Siis baseball-anime on myös miesvoittoista. Voidaan ajatella vähän niin kuin tämä pikku Honda tässä, pikku Goro sanoo Shimizulle, että ei me tarvita tyttöjä meidän joukkueeseen. Ja siis naiset yleensä päätyy samoihin osiin baseball-sarjoissa kuin urheiluanimes muutenkin, eli joukkueen manageriksi. Tässäkin Goro toteaa, että sä voit kyllä olla meidän manageri. Ja tämähän on niinku helpoin tapa lätkästä siihen miesten täyttämään kaartiin vähän naista, ilman että se on jotenkin epärealistista, että siellä pelaa nainen siellä joukkueessa. Miespuoliset managerit on siis tosi harvinaisia animessa, koska se on vaan niinku yleensä varattu naisille se paikka. Heidän tilanteensa on yleensä jotenkin vähän epätavallinen. Esimerkiksi Tachissa tämä Sasaki joutuu lopulta hoitamaan managerin hommia, koska se vaan on niin perseestä pelaajana. Ei sitä voi päästä sinne kentälle, ja sitten sille tulee vielä tämmöinen pikku loukkaantuminen, niin ei ihan oikeasti voi edes laittaa sitä kentälle. Dayano Eessussa, ihana Chris Senpai, on joutunut vähän niin kuin tommoseksi joukkueen manageriksi, koska tosiaan loukkaantui, eikä hänen kannata enää lukioaikana pelata baseballia, ettei ihan koko kroppaansa hajota. Mutta kummassakin näissä sarjoista joukkueella on myös varsinaisia naispuolisia managereja. Manageri voi olla se sarjan naispäähenkilö, kuten esimerkiksi Tachin Asakura Minami, ja siten hän voi olla todella keskeisessä osassa siinä. Mutta aika usein se sarja keskittyy siihen, kun pojat pelaa, ja sitten ne managerit jää aika sivuun. Sitten niiden tavoitteetkin voi olla vähän tämmöisiä. Tässä Dayano Eessun Haruno sanoo, että se on aina halunnut tukea niitä pelaajia, jotka niin kovasti yrittää saavuttaa yhteisen tavoitteen. Olen aina halunnut olla sivuhahmoa. Ja siis näiden managereina on siis ollut myös vaikka valmentajien tyttäriä esimerkiksi Nainissa ja Tachissa. Ja koska tämä manageri nyt on yleensä se yksi naishahmo siellä, niin se on myös helpoin tapa tuoda siihen sarjan romanssia. Eli se manageri on yleensä tosi hyvännäköinen nätti kaunotar, josta sitten kaikki pojat vähän kuumottelee. Mutta on siellä sitten semmoisia poikkeuksia, että voi olla semmoisia ihan tavallisen näköisiä tyttöjä. No okei, aika moni on sitä mieltä, että toi on ruma tyttö, mutta se on ihana oikeasti. Mutta vähitellen, etenkin uudemmissa sarjoissa naishahmot on myös saanut vähän semmoisia erilaisia rooleja. Ofurissahan erikoisuutena on tämä joukkueen piinkova valmentaja Momoe Maria, joka on ihan tosi ekspertti baseball-asioissa ja ohjaa joukkuettaan tosi taitavasti ja varmasti. Crossgameissa naispääosaa esittää Tsukishima Aoba, joka on siis yläkoulun baseball-joukkueen kapteeni, tosi hyvä syöttäjä. Ja oikeastaan hän myös osaltaan täyttää päähenkilön kilpailijan virkaa. Tämä Kohan saa myöhemmin semmoisia muita kilpailijoita, jotka myös yrittää päästä Koosieniin, mutta hän aloitti baseball-harrastuksen, jotta voisi voittaa nimenomaan Aoban syöttämisessä. Tässä hän kertoo just siitä, että ajatteli aikoinaan, että voisi olla hienoa syöttää niin kuin se tosi hyvä syöttäjä, jonka se silloin yhdessä tunsi. Ja oikeasti hän puhuu Aobasta, mutta ei halua sanoa sitä suoraan, koska näillä on kauhean tsundere-suhde. Naiset on siis päässyt pelaamaan myös siinä majorissa, jossa Shimizu on ehkä Mifunen joukkueen teknisesti huonoin pelaaja, mutta sitten siellä Yokohama-joukkueessa pelaa tämä Kawaner Yoko, joka on muuten siltä Joe Gibsonilta ottanut mallia siihen syöttämisensä. Ja hänen motiivinsakin on enemmän niin kuin poikapelaajilla, että hän haluaa itse nimenomaan heittää tuolla lailla kuin toi hieno jätkä TV:ssä. Onneksi sitten on myös niitä sarjoja, joissa naiset pääsee parrasvaloihin. Princess Nine. Siinä Kisaragin tyttökoulu muodostaa ihan baseball-joukkueen, joka menee ihan oikeasti kilpailemaan Koosienista. Ja tämän koulun johtokunta joutuu hirveän kauan tappeleen sen baseball-assosiaation kanssa, että ne antaa edes tyttöjen joukkueen osallistua niihin kisoihin. Samoin
ihan alussa mainittu Mizushima Shinjin Yakyukyo no Uta-sarjassa päähenkilöhän oli nainen. Ja sit taisi olla Yakyukyo-mesa tosiaan ne 1920-lukulaiset tytöt näyttää vähän pojille, että ei meidän tarvitse olla pelkästään keittiössä. Mutta siis nähän pelaa poikajoukkueita vastaan nämä molemmat tapaukset ja naisten välistä baseballia, joka tässä on Midorin mielestä aika siistiä. Niin sitä on nähnyt tosiaan lähinnä tässä cross-gameissä. Ja siinäkin niin kun päähenkilö K on se, jonka Koosien tavoitteen ympärille se sarja lopulta keskittyy. Olisikin hauska nähdä enemmän näitä tämmöisiä naistenkin baseballin keskittyviä sarjoja. Mutta niin kuin tässäkin tämä prinsessnainen koulun johtokunnan johtaja toteaa, että lukiobaseball on merkityksentöntä, jos ei voi pelata Koosienissa. Karu totuus on se, että just niitä Koosienin kisoja katsoo miljoonat ihmiset TV:stä ja media käy haastattelemaan kaikki huippupelaajia sieltä, jotka onnistuu hyvissä matseissa ja tällaista. Eli fokus tulee siis animessakin pysymään poikien joukkueessa ja tällaiset Princess Ninein tapaukset tulee olemaan semmoisia poikkeuksia. No mutta. Baseball-sarjojen tekijät on monesti lajin faneja tosielämässäkin tai ovat jopa itse pelanneet sitä. Ja ehkä siitäkin johtuu, että anime ja manga kuvaa baseballia yleensä aika realistisesti. Toki niissä sarjoissa esiintyy paljon semmoisia kenttätapahtumia, mitkä on harvinaisia tosielämässä. Esimerkiksi tässä Izumi on just tehnyt Inside the Park Home Runin, eli kotijuoksun, jossa se pallo ei ole lentänyt takarajan yli, vaan se on ollut pelissä koko ajan. Ja samoin semmoinen toinen, mitä mä näen tosi paljon animessa, on balk, eli syöttäjän hämäys. On semmoisia tuomareita tosielämässä, jotka ei ole ikinä joutunut tuomitsemaan balkia. Mutta sitten animessa on semmoista, että syöttäjä voi keskeyttää jostain syystä sen syöttöliikkeensä ja sitten siitä tuomitaan tämä hämäys. Eli kun syöttäjä on alkanut syöttää, niin se ei saa enää keskeyttää sitä. Kuitenkin semmoiset, vaikka Prince of Tennisistä tutut semmoiset lohikäärmen lailla lentävät tennispallot, niin niitä ei paljon nähdä oikeasti baseball-animessa. Eli tämmöinen huikea erikoistekniikkahan baseball-animessa on yleensä ihan tavallinen kierrepallo, jota tatsoja ei osaa syöttää ja tuossa se sitten Kashiwaba irvailee sille siitä. Eli siis baseball-sarjoissa on yllättävän monia syöttäjiä, jotka luottaa pelkästään siihen, että mä syötän nyt ihan tosi lujaa tämän suoran syötän, niin ne ei osu siihen. Eli ne luottaa vaan lähinnä siihen nopeuteen. Oikeassa elämässä baseball-otteluiden strategia pyörii tosi paljon sen ympärillä, että mitä syöttöä toi syöttäjä nyt aikoo käyttää. Sitten animessa näistä kierrepalloista tulee siis taktikoijien erikoisuus, jonka voi siis vetää hihastaan sopivalla hetkellä. Tässäkin Akaishi toteaa, että syöttäjä on tosi ärsyttävä, kun se käyttää erilaisia kierrepalloja tosi paljon. Sekä majorissa tämä Honda Goro että rukiisissa syöttäjä Anya Keiichi on molemmat yllättäneet ihan kesken matsin kierrepallolla, jonka ovat salaa opetelleet. Et kaikki on ollut ihan sille hirveässä pulassa olla, kun ne osuu noihin syötteihin. Se heitti kierrepalloon, wow. Joo. Ja näistä kierrepalloista käytetäänkin aika usein animessa nimitystä Makyu, taikapallo. Makyu voi kuitenkin olla ihan mikä tahansa syöttäjän erikoistekniikka. Princess Ninessa tämä Rion isä heitti semmoista palloa kuin salamapallo Inazuma Boru, joka oli sellainen legendaarinen. Se oli äänen erikoisuutensa, johon monikaan ei pystynyt osumaan. Mutta se toimi lähinnä silleen, että kun hän oli äärimmäisen piippuun ajettu, niin todella suurella tahdonvoimalla vain syötti sen niin, että lähinnä psykologisesti vähän niin kuin säikäyttää sitä vastustajaa siinä samalla sillä omalla käytöksellään. Mutta tämä sille lähestyy kuitenkin sitä tenipurimeeninkiä vähän, koska animaatiossa tämä kuvataan tämmöisenä oikeasti sähköä tirisevänä pallona. Mutta ei tämän överimmäksi yleensä juuri baseball-sarjoissa mennä. Paitsi sitten siinä Kyojin no Hoshissa. Kyojin no Hoshi on semmoinen baseball-anime Saint Seiya. Ja se olisi ihan ylivoimaisesti kaikkein överein baseball-sarja, jollei sitä One Outsia olisi. One Outs on periaatteessa uhkapeliä baseballilla, joten se menee vielä vähän niin kuin yli tästä. Mutta tässähän on niin kuin ihan kaikki tämmöisiä tekniikoita, joilla on ihan övereitä nimiä kaikilla. Tuossa on toi Masokyu, eli se kielletty tekniikka, jonka paha isi on opettanut pojalleen. Ja sitä ei saisi käyttää nimenomaan siksi, että siinä on oikeasti se vaara, että osutaan siihen pelaajaan ja vahingoitetaan sitä. Ja sitten tällä kilpailijalla Hanagatalla on semmoinen kuoleman tyrmäyslyönti. Ja se treenaa sitä pelaamalla tennistä baseball-mailalla.
Eli se saa sen pallon, sit harjoittelee sitä, että saa pallon lentää ihan minne se haluaa, ja sit se tyyliin baseball-kentällä tähtää sillä pallolla suoraan pelaajia hakatakseen niitä huvin vuoksi. Huma keksii tälle kuoleman tyrmäyslyönnille kuitenkin vastakeinon isänsä avulla, ja hän päihittää sen hyppäämällä käsilleen ja torjumalla sen kengän pohjilla. Sitten tässä myöhemmin tulee isin entinen pelikaveri, joka tunnetaan sinussa tappojuoksijana, koska se oli niin nopea kentällä, ja siis tämä on tämmöistä ihan koko ajan. Ja tämä jätkä, siis muutenkin tämä tappojuoksijatyyppi on muutenkin siitä ihan paras, se periaatteessa kuolee baseballiin. Että se ei saisi enää pelata, koska sillä on vamma. Mutta sitten se haluaa poikansa ja tämän Human välille järjestää semmoisen ottelun, jossa hänen poikansa pitää yrittää päästä pesälle ennen kuin Huma sen sitten onnistuu polttamaan. Ja sitten siinä hän on siepparina, mutta syöttö on niin kova, että hän oikeasti kuolee siihen, ja siinä vaiheessa mä olin jätkä! Sä rakastit sitä baseballia, niin paljon sä kuolit siihen oikeasti. No joo, mutta tämmönen salaisen aseen käsite muutenkin toistuu näissä baseball-sarjoissa. Ja miksipä ei, koska sillähän saavutetaan tämmönen yllätysetu otteluissa, mutta myös yllätetään katsojat. Eli jos vähän vihjaillaan, että meillä on tämmönen salainen ase, niin sitten katsoja on sille oho. Tosi nyt kun mä mietin, niin näissä mun esimerkkeissä katsoja kyllä ihan hyvin tietää aina, että mikä se salainen ase on, mutta okei, on niitäkin esimerkkejä, missä ei tiedetä. Ja se salainen ase ei tosiaan aina ole se taikapallo, vaan se voi olla vaikka maailman nopein pesäjuoksija, uusi syöttäjälöytö tai sitten semmoinen voittamaton lyöjä, joka laitetaan aina lyömään silloin, kun on semmoinen tilanne, että kaksi paloa ja pesät on täynnä. Ja joskus sille joukkueen paskalle pelaajalle väitetään, että se on se salainen ase, jotta se ei sitten suuttuisi siitä, että se joutuu sinne vaihtopenkille. Myös sille rukisin Hiratsukalle sanotaan aina, että sä oot meidän salainen ase, mutta se vähän niin kuin oikeasti on sitä, koska se niissä tiukoissa tilanteissa sitten oikeasti osuukin siihen palloon. Ja mitäs urheiluanime muutenkaan olisi ilman harjoitusleiriä? Harjoitusleiriä helvetistä! Eli tää alkukesä ennen niitä koossien karsintojen alkuja on semmoinen täydellinen ajankohta parin viikon treeni rupeamaan. Ja käytännössä jokaisessa sarjassa joukkue aina käy treenaamassa pari viikkoa jossain ihan piippuun asti. Tässäkin Princess Ninein tytöt ihmettelee, että näinkö paljon me oikeasti täällä treenataan. Eli eka päivänä niin kun, se on aika paha, toka päivä on pahempi ja kolmantena sitten enää järki kulje. Mutta tämä kova rääkki sitten aina kannattaa, koska leirin jälkeen joukkueen taidot on hioutunut ihan huippuunsa. Ja on aika tavallista, että sitten kun pelit alkaa, niin joukkueen jäsenet on silleen, eihän tämä syöttäjä tai syöttö ei olekaan niin näytä niin nopealta, että mähän osun tähän, mä oon tullut paremmaksi. Ja harjoitusleiri on myös hyvä paikka lähentää pelaajia toisiinsa ja selvittää tämmöisiä tunnekysymyksiä. Tuossa on tuommoinen söpö Sakurami Kyoko-niminen tyttö, joka on ihastunut siihen Tomoe-lyöjään tässä joukkueessa Taisoja Kymysmessa ja haluaa sitten lähentyä häntä baseballin kautta. Ja myös Princess Nineissa leirillä setvitään paitsi sitä Joon rakkauselämää, myös hiljaisen joukkuetoverin Azuma Jykin lapsuuden traumoja. Eli joukkue luo hänen semmoisen luottamussuhteen sitten siellä leirillä. Tämä on varmaan niin kuin hienoin käsite, mihin mä oon törmännyt baseball-animesta, tämä Yakyu Jinsei. Sitä käytetään näissä sarjoissa yleensä tarkoittamaan baseball-uraa, jonkun tietyn pelaajan baseball-uraa. Mutta kirjaimellisestihan se muodostuu sanasta Yakyu, baseball, ja Jinsei eli olemassaolo. Siis baseball-olemassaolo. Musta on niin hienoa, että voi niin kuin määritellä jonkun olemassaolon silleen baseballin kautta. Ja tämä onkin sitten aika hyvä hetki kysyä, että minkä ihmeen takia just baseball? Että miksi mä en ole täällä puhumassa teille vaikka curling-animesta? No henkilökohtaiseksi syyksi mä voin sanoa, että baseballissa on kiva se, että se on joukkuepeliksi tosi yksilökeskeinen, koska jokaisella pelaajalla on se oma tehtävänsä kentällä, jota hän yksin hoitaa. Eli sitten joukkueessa tarvitaan ihan kaikkia, että voitetaan. Ja lisäksi jokainen joutuu ottelussa sekä sinne sisä- että ulkovuoroon. Jokainen joutuu lyömään ja myös puolustamaan kentällä. Roolit on semmoisia monipuolisia. Ja tämä laji on oikeastaan vähän niin kuin vuoropohjaista taistelusysteemiä käyttävä roolipeli. Eli siis baseball-matsi on sarja semmoisia pieniä kaksintaisteluita syöttäjän ja lyöjän välillä. Siinä on yksi kenttätapahtuma tapahtuu, sitten syöttäjä syöttää uudestaan, eli sitä on helppo seurata myös semmoisen, joka ei... siis siinä kuin jossain jalkapallossa vaikka tyypit juoksentelee vaan ympärissä kenttää koko ajan. Ja jalkkisheebot on tässä sitä mieltä, että baseball on tosi tylsä laji, koska siinä aina välillä pitää odotella siellä vaikka omaa lyöntivuoroaan. Mutta sitten se tekee sitten semmoista
helppoa seurattavaa siitä lajista, ja animessa ja mangassa ei näytetä niitä tyylisiä odottelukohtia, vaan koko ajan jotain jännää menossa. Ja baseball-ottelussahan ei myöskään ole aikarajaa. Yleensä pelataan 9 vuoroparia, mutta sitten jos ollaan tasatilanteessa, niin periaatteessa jatketaan, kunnes jompikumpi voittaa. Silloin ihan yksikin tehty juoksu, jos se on semmoinen, että vastapuoli ei voi enää sitä vastata, niin sitten se ratkaisee koko pelin. Käytännössä kaikissa sarjoissa yleensä on semmoinen takaraja, että esimerkiksi 16 vuoroon asti vaan pelataan, mutta animessa se ei juuri tulla. Ja siis maailman epätoivoisimmankin tilanteen voi kääntää aina ympäri. Sana jakten, eli vastaisku, esiintyy tosi usein tässä baseball-animessa. Että käytännössä jokaisessa matsissa aina, kun joku onnistuu vetämään nollasta juoksusta jonnekin toiselle puolelle, niin sitten se onkin vastaisku, että tilanne on kääntynyt ympäri. Ja tässäkin prinsessanainen Hikaru toteaa, että sanotaan, että baseball-matsin lopputulosta ei koskaan tiedä ennen kuin ihan vasta lopussa. Ja lisäksi mä henkilökohtaisesti tykkään siitä, että pelaajien kätisyys on baseballissa niin näkyvässä osassa. Tässä sekä oikea- että vasenkätiset syöttäjät harjoittelemassa cross-gameissa. Se ehkä tuntuu vähän oudolta syyltä pitää tästä lajista, että mitä helvetin väliä sillä, että millä kädellä ne heittää. Mutta kun fiktiossa ei yleensä ikinä niin kuin käsitellä tätä, tai erikseen määritetä ihmisten kätisyyttä, että ne vaan niin kuin menee jollain oletuksella, että kaikki on oikeakätisiä. Ja siis jos tämä ei ole teitä ikinä haitannut, niin te olette varmaan oikeakätisiä. Sitten on vaihteeksi mukava nähdä semmoisia selvästi niin oikea kuin vasenkätisiä hahmoja. Vasureittakaan ei tarvi etsimällä etsiä. Tässäkin on Nikogakun joukkueen uusi jäsen Akaboshi, joka on vasenkätinen. Ja vasenkätisyyttä ei myöskään määritellä, tai sitä ei käsitellä semmoisena friikkinä poikkeuksena, että wow, toi tyyppi on vasenkätinen, se on ihan voittamaton vastustaja, vaan se on niinku, ei siihen kiinnitetä yleensä huomiota sille erityisesti, jollei tilanne vaadi. Ja sitten voi jokainen katsoa vähän silmillä, että okei, toi tyyppi syöttää vasemmalla, okei, se on vasenkätinen. Ja tässä lajityypissä vasureilla on myös mukava edustus ihan päähenkilöissä. Kyojin Hoshin Hyuma, Princess Nainen Ryo ja Dayano Essun Sawamura on kaikki vasenkätisiä syöttäjä päähenkilöitä. Ja siis jos rupeat nyt miettimään muuta urheiluanimea, että missä niistä on vasenkätisiä päähenkilöitä, niin tulkaa vaan sanomaan mulle, että löytyy. Siinä oli siis mun henkilökohtaisia mielipiteitä tästä, että miksi baseball on erityisen kiinnostavaa animessa. Mutta mitä se sitten merkitsee sarjojen hahmoille? Aiemminhan tässä tuli jo puhetta siitä, että Koshien edustaa nuoruutta ja sitten, että se pelkän voiton tavoittelu siellä on negatiivista. Tässäkin Rukishin Kawato kritisoi sitä, että tässä tämän vuoden joukkueessa pelaavia pelaajia uhrataan sen takia, että joku oppisi seuraavaan vuoteen paremmaksi pelaajaksi ja sitten niin kuin voitaisiin ensi vuonna voittaa Koshienissa, koska ne kolme luokkalaiset ei enää niin kuin sitten pysty ensi vuonna pelaamaan. Ja siis pelaamisessa ei todellakaan ole kyse voittamisesta, vaan yhdessä olosta kavereiden kanssa. Dayano Essakin toi Sawamura ajattelee, että se ei halua sinne Seidon lukioon, vaikka se on tosi huippukoulu, koska se ei halua jättää niitä omia kavereita kotipuolessa. Pelaajia ajaa myös semmoinen oman itsensä ylittäminen. Lopputuloksella ei ole niin väliä, vaan matsi on sitten onnistunut, kun on pelannut ihan parhaansa mukaan ja antanut aivan kaikkensa. Tässäkin todetaan, että baseball yhdistää niin kuin sitten vaikeuksien kautta ihmisiä. Mutta kaikista tärkeintä yleensä hahmoille on ihan hauskanpito sen rakastamansa lajin parissa, että baseballissa ei ole mitään järkeä, jos sitä ei tykkää pelata. Hyvänä esimerkkinä Majorin Usami Kyuton tapaus. Näyttääkö sitä jätkä siltä, että sillä on hauskaa baseball-kentällä? Kyuton isä siis treenaa poikansa jo pienestä pitäen ammattilaispelaajaksi. Ja tässä sitten sanoo, että sitten pitää vaan ajatella sitä, että tähtää ammattilaiseksi mahdollisimman helposti. Ja tämähän tarkoittaa sitten ihan loputonta harjoitusrääkkiä, kaikkien ystävyyssuhteiden katkaisua, jotta sitten tulisi voimakkaammaksi ihmiseksi ja sitten tunteiden täydellistä kuihduttamista. Ja sitten Goro ystävineen tekevät ihan selväksi, että tämä sotii aivan kaikkea sitä vastaan, minkä vuoksi baseballia pitäisi pelata. Tässäkin Goro kysyy, että onko hauskaa pelata baseballia niin kuin iskä käskee, ja sitten sanoo, että jos ei voi kannustaa omia joukkuetovereita ja iloita heidän kanssaan, niin sitten baseball olisi ihan paskalaji. Iskä siis haukutaan Manrakoon. Kyuta löytää baseballin ilon sitten joukkuetovereistaan. Ja sitten kun se saa sitten iloita, oikeasti niin kuin näyttää niitä tunteita pelikentällä. Yeah. Ja just tämän vuoksi oikeastaan tämä Kyojin Hoshi tuntuu niin pahalta siellä alkupuolella.
kun tämä paha isi, se on niin kuin tämä Kyutan isä, mutta sympaattisena hahmona. Hän treenaa Humasta väkipakolla loistavaa syöttäjää. Ja vähän väliä Huma sitten julistaa, että haista faija paska, mä en enää ala, mä vihaan baseballia. Hetken päästä sitten kuitenkin taas funtsailla, että iskällä on niin vaikeeta! Ja sitten Huma taas niinku palaa ja sitten se jatkaa sitä epäinhimillistä treeniä. Ja sitten isi on silleen, isi ei koskaan tee myönnytyksiä. Se on aina niinku vaan silleen, hyvä poika, sä nyt arvostat taas baseballia ja teet mitä mä käsken, sä oot hyvä poika. Ja Itetsun käytöstä selitetään tässä sarjassa ihan hänen rakkaudellaan lajia kohtaan. Ja sillä katkeruudella, että hän itse loukkaantui toisessa maailmansodassa, eikä sen vuoksi voinut jatkaa kolmospesävahtina. Ja olisi todennäköisesti mullistanut koko pelin, koska oli niin loistava pelaaja. Mutta siis ihan oikeasti pikkuhiuma vihaa, siis sanoo säännöllisesti vihaavansa baseballia. Ja sitten kun muissa animeissa niin ylistetään, että baseball yhdistää ja kavereiden kanssa pelaaminen ja hauskaa, niin sitten tää on vaan silleen hirveetä. Voittakaa lastensuojeluviranomaisille. Mutta kyllä se baseballin ihannuus näissä sarjassa aina viettelee puolelleen, että jos sinne joskus on päässyt sisälle, niin sitten ei pois enää tulla, vaan oikeasti aina vaan rakastetaan sitä baseballia. Ja tämän ohjelman nimikin tulee laulusta, jossa lauletaan, että ihmiset on ikuisia juoksijoita, jotka aina jahtaa unelmia loppuun saakka. Pelaamisen lopettanut päähenkilö palaa ihan vuoren varmasti baseballin pariin. Siis eihän siinä tietenkään mitään järkeä, että se olisi baseball-anime, jossa päähenkilö ei pelaa baseballia. Mutta siis ihan oikeasti, niillä voi olla vaikka kuinka kauhean vamma ja silti tietää, että ne menee sinne. Siinä välissä voidaan ehkä hairahtaa vähän pelaamaan jotain toista lajia, ja se on jostain syystä aina jalkapallo. Varmaankin siksi, että myös jalkapallo on aika suosittu urheilulaji Japanissa. Sitten se on semmoista, miksi aina futis. Mutta kuitenkin playballissa esimerkiksi ilkeä sormivamma ei estä takauta palaamasta pelikentälle, vaikka se ensin lopettaa hänen syöttäjän uransa. Majorissa taas Goron hartia menee ihan pysyvästi paskaksi. Niin sitten se vaan opettelee syöttämään vasemmalla kädellä. Ja jos joku sarjan hahmostavan erityisesti vihaa baseballia, niin oikeasti se rakastaa sitä kaikista eniten! Sillä on vaan sattunut jotain tosi kauheita, joka on vieroittanut se siitä lajista. Mutta loppujen lopuksi tämä pahistyyppi aina ymmärtää, että niin, se baseball oli niin ihanaa, ja sitten se alkaa taas pelata sitä tai ainakaan enää vihaa sitä. Ja tässähän on siis aina takana synkkä baseball-menneisyys! Ja näitä on vähän muutamia erilaisia tyyppejä, että mitä näitä on näitä synkkiä menneisyyksiä. Tavallisin on ehkä se pelaamisen estävä vamma. Esimerkiksi Majorissa tämä koulukiusaaja Yamane, joka tässä sanoo, että se ei kestä baseball-pelaajia, että ne yrjättää. Se tekee ihan kaikkensa hajottaakseen tämän yläkoulun baseball-kerhon. Mutta se on oikeasti vain murtunut sisältä, koska kateellinen senpai mursi pelissä sen käden ja nyt se ei sitten voi sillä kunnolla syöttää ikinä. Tai siis heittää palloa. Mutta Goro on sitten niin inspiroiva esimerkki, että Yamanekin alkaa treenata väärällä kädellä heittämistä ja palaa sitten sinne ykköspesävahdin iloiseen elämään. Mutta tämmöinen synkkä baseball-menneisyys voi syntyä myös läheisen vammasta. Esimerkiksi just crossgameissa tämä kilpailijahahmo Azuma haluaa päästä Koshieniin keinolla millä hyvänsä just sen takia, että kokee olevansa vastuussa isoveljensä vammautumisesta. Veli oli silloin aikanaan ihan suoraan menossa Koshieniin, mutta sitten pelasti pikkuveljensä putoamasta portaita alas ja jalka meni paskaksi ja heippaa baseball-elämä. Toinen tämmöinen synkkä menneisyystyyppi on skandaali. Japanilaisessa yhteiskunnassahan kasvojen säilyttäminen on tosi tärkeää ja lukio-baseballinkin tehtäväksi sanotaan, että sen pitää niin kuin kasvattaa hyveellistä nuorisoa. Eli siis pienikin ryvettyminen jossain kohussa voi johtaa pelikieltoon. Princess Nineissa paljastuu, että Rion isän ura katkesi, koska hänen uskottiin hävinneen pelejä rahasta. Ja tämä paljastus on sitten myös koitua Kisargin tyttöjoukkueen kohtaloksi, kun Rio alkaa epäillä omaa inspiraatiotaan, jotta hänestä tuntuu, että hän ei enää ikinä voi nousta syöttökummulle. Rookiesissa Nikogakun baseball-kerhon mainen vedettiin lokaan, kun sen jäsenet aloittivat tappelun karsintaottelussa. Tuossa kerrottiin, että yksi ykkösluokkalaispelaaja melkein sai pallon päähän, suuttui sitä niin, että se hakkasi mailalla vastustajan ja sitten kaikki tappeli. Ja sitten tämä uusi opekawato tulee sinne kouluun ja ryhtyy kerhon valvojaksi ja sitten ruvetaan parantamaan tätä koulun mainetta. Unelmat löytyy uudelleen. Mutta jos ei ole kyse loukkaantumisesta, eikä siitä, että on kielletty tyyppiä pelaamasta, niin yleensä henkilö on joutunut
tiiminsä hylkäämäksi. Dayano Eessyssä Furuya syötti pienenä niin pelottavan lujaa, että kukaan ei halunnut pelata sen kanssa baseballia ja sanoi sille, että me muualle pelaamaan. Sitten sanoi, että mikä hirviö toi on, kun se heitti ihan saatan nopeita syöttöjä, joita kukaan ei voinut ottaa kiinni. Sitten se tulee Seidohun ja Miyuki ottaa sen palloja kiinni ja sitten, kaverit, mulla on tukea. Ofurissa taas nämä Mihashin yläkouluvuodet tosiaan jätti hänet niin hermoraunioksi, että se Aben pitää tosi kovasti työstää sitä, että Mihashi saisi itse luottamuksensa takaisin. Oma joukkue siis piti Mihashia ihan surkeana syöttäjänä, mutta ei tosiasiassa yrittänyt tukea häntä ollenkaan edes pelikentällä. Princess Nineissa oli taas tämä Azuma Yuki, joka oli nuorempana pelannut softballia todella menestyksekkäästi, ja joukkuetoverit tuli sitten kateelliseksi siitä, että häntä ylistettiin niin paljon. Ja tässä on H2:n Kiner Jotaro. Huomaatte sen kuteista, että se pelaa tällä hetkellä jalkapalloa, hyvin. Ja siis sehän tarkoittaa, että se on joutunut pelaamaan jalkapalloa, koska sillä on synkkä baseball menneisyys, jonka se on ihan itse aiheuttanut. Eli pienempänä Kine pelasi sekä S-syöttäjänä että lyöntijärjestyksessä clean upia, ja sitten suuttui, kun uusi lahjakkuus oli tulossa joukkueeseen ja sanoi, että tuota ei kyllä saa päästä clean up-lejäksi, että mä lähden tästä joukkueesta. Se heitti itsensä pellolle sit joukkueesta ja tää on niin suuri vääryys, että nyt se on silleen vihaan baseballia. Ja sit se meni sinne jalkapalloon. Mutta siis tietenkin Kine siis rupee pelaamaan sarjan aikana taas baseballiin. Tosin ei syöttökummulla vaan keskikentällä. No nyt meidän luento alkaa lähestyä loppua. Ja jos te olette sitä mieltä, että no okei. Mä sain tästä luennosta aika hyvän käsityksen siitä, että mitä tää baseball-anime on. Et mä voisin katsoa niistä yhden, kun ne on kaikki samanlaisia. Niin jos te katsotte sen yhden sarjan, niin kattokaa Touch. Touch vähän niinku aloitti tämän mun baseball-sarjan innostuksen, että mä katoin sen, koska se on hyvä sarja. Sitten se loppui, mulle tuli vierotusoireita, mun piti jatkaa muiden sarjojen parissa. Ja Touch ei ole pelkästään paras baseball-sarja, vaan se on niinku paras sarja ikinä. Ja se sopii myös niille, joiden baseball-animessa voisi olla vähemmän baseballia ja enemmän animea. Eli varsinkin alkupuolella se keskittyy tosi paljon päähenkilöiden tunne-elämään. Ja sitten vasta myöhemmin pelit alkaa näytellä suurta roolia tässä heidän kehityksessään. Tämä anime on 101 jaksoa pitkä, mutta sen kaikki 101 jaksoa on timanttia, eli ei kannata pelätä. Mangankin saa lukea. No mitäs muuta sitten olisi tarjolla, jos Touch ei riitä? No voisin suositella esimerkiksi näitä kolmea. Okiku Furikabutte on melko semmoinen kompakti sarja ainakin animena, ja se painottaa pelin psykologista puolta tosi paljon, ja silti pelit etenee hyvin selkeästi, että aina pysyy perässä siinä, että miksi ne henkilöt nyt tekee tälleen ja ajattelee noin. Tämä mangaka on urheilupsykologian mestari tai tämmöinen asiantuntija, ja siksi se siis todella näkyy tässä sarjassa. Major taas tässä keskellä, mä oon vähän niin kuin kutsunut sitä tämmöiseksi. Kutsun sitä Baseballin World Massive Theater-sarjaksi, koska siinä tulee ensin tosi hyvä mieli, kun kaikki voittaa, mutta sitten aina lyö katsojaa turpaa jollain vanhemman kuolemalla tai semmoisella. Mutta siihen kuuteen kauteen sitten mahtuu paljon semmoista kaveruutta ja jännää meininkiä ja tosi hyvää oloa. Ja myös tämä Rookies tempaa kyllä täysin mukaansa, varsinkin jos tykkää sellaista, että ensin kaikki on ihan kusipäitä ja sitten opettaja yhdistää ne ja niistä tulee joukkue ja kaikki voittaa. Ja se on, siinä on hyvin tosi erottuvia hahmoja, jotka mangaka piirtää tosi ilmeikkäästi. Se on hauska ja jännittävä ja liikuttava. Siihen voi tutustua tosi hyvin. Ja muutenkin, jos joku sarja jäi täältä luennolta mieleen, niin tutustukaa ihmeessä. On ollut tosi hauskaa mulla, kun mä oon tehnyt tätä luentoa. Tää alkaa olla lopussa. Tulee kiire. Mut löytää Twitterissä nimellä Nits Afureko ja blogista afureko.fi. Sitten siellä on tämä hashtag baseballanimu. Mä myös lisäksi twiittasin tätä ohjelmaa valmistajastani tuolla nimellä, että voitte sieltä katsella hassuja kuvia. Meinasin ottaa kysymyksiä, mutta tässä ei ole oikein sille aikaa, että voitte tulla mulle puhumaan tässä luennon jälkeen. Kiitoksia paljon teille.